Moi, tänään mä teen tällaisen aloitusvideon mun kanavalle. Tossa on mun kaveri. Moro! Ja tossa on mun kaveri. Vähän liukas. En tiedä, että mitähän me nyt tehtäis tässä alkuvideossa, mutta Mullakin on YouTube-kanava. niin käykää tilaa Miksu Plays. Eikö mikä se? Miksu pelaa. Miksu pelaa. Toi mun pikkuveli, anteeksi. Aloitettaisiko alusta? Minkälaisen aloitusvideon me tehtäis tänään? Mä teen joskus saatan tehdä videoita, jos mä jaksan ja ehtin. Ja mä teen joka arkipäivä. Ja Mikko tekee joka arkipäivä. No niin, Miksu mä Plays. laitan kuvauksen tuonne. Miksu Plays, mä voin laittaa kuvaukseen No Miksu linkin. pelaa. Niin Miksu pelaa. Mä laitan tonne alas linkin tonne, niin käykää tilaa se. Okei, eli se olisi varmaan tässä minä. Seuraavassa videossa tää oli vaan tämmönen lyhyt aloituskertomisvideo ja se olisi moro.